Ootteko muuten koskaan nähnyt, kun kyrpä tekee pizzaa? No eikä, miehän se vaan oo. Ja sitten, niin tänään tosiaan tehdään sitä pizzaa ja täällä on meidän vieras, Osku. Mistä sä soitat? Syyriinissä, polterkappas. Pitu jees. Sä voit aloittaa. Joo. Tarvii jauhoa varmaan. No niin. Tässä on meillä pizzapulla. Pizzapulla. Tässä Osku nyt sitä pyörittelee pizzapullaa. Tolleen sitten voitte kotona pyöritellä. Kohdalla samalla kuin naisen rinta. Niin. Niistä tehdään tommoset lituskat. Noniin. Ui saatana, kun te pöllyä. Kivasti. Mennee sili. Noin. No tohon lisää valo. Saataan uuni päälle. Näistä kotiuunista löytyy 300, niin se on pakko riittää. Tää pitäis avaa nyt. Kun oppilas opettaa mestaria, niin mulla mitään avaajaa ole. No niin, se on pieni. Tätäkin mä käytän. Älkää koskaan kokea sitä vittumaista. Vittu purkkeja. Ei tällä vittu saa avattua tätä. Kato, kato. Joo, ja tässä Oskari laittaa tomaattipyörää tonne. Kulho! Noi! Ja sitten laitat sitä vettä sinne, että se... Joo, läpi paremmin. Joo. Mitäs tää? Ei sitä varmaan tarvitse. Minä olen tomaattikastike. Näin levitellään tomaattikastike sit sinne pizzapohjan päälle. Sitten juusta seuraavaksi. Mutta etkö sä teet tän nyt väärinpäin? Kuitat juustoa ensin täytteitä. Kyllä mä oon tässä vapaa-aikana, kun harrastanut tätä, niin oppinut, että juusto tulee ennen täytteitä. Hyvä. Meillä on täällä valumassa tonnikalat. Ei kauhean hyvältä näytä, mutta tällä mennään. Sit levitellään. Jos mä pizzerin perustasin, niin Samu ei kyllä tulis töihin. Perustan oma. Näin, tää menee paljon kivemmin tälle ja sitä on sitten varmasti siinä. Mitäs me sitten laitetaan tähän pizzaan? Ananas. Että nyt niin. Tässä pizzassa. Tääkin kaikki, no ei laita. Pistää plyts. Sinne tänne heitellään ananasa käämät. Tätä ei kannata mitenkään asetella, se kun lätkii vaan pöytään niitä. Mitäs muuta me laitetaan tää kun tonnikala ja ananasta? Laitan sitä sipulia. Saatana kun hiko on perässä. Pistetään tän kantelun joku kohta. Ja jälleen kerran laitetaan nyt kylmään veteen, niin kyllä karisee taas. Kuvi tästä, ai saatana. Pää irti, tää on homeessa. Huijasin vaan tää mitään homeessa. Noin. Veden alle vähän lillumaan ja vituutellaan sitä välillä. Ja... Kato perkele, kun lähti näppärästi kuvat. Minkälaisia sä haluat tästä sinne sun pizzaa? Minkälaisia sä haluat? Se nyt on aivan sama. Pistetäänkö ton renkulaita? Tuota saa noin silmätkin helvetti. Sipulia kun ei voi olla ikinä liikaa, sanoo nuorempi mies. Kyllä, mitä siitä sitten puhuu? Kinkku. Pistetään ensin vähän jotain maustetta täältä eti. Pippuria ei voi olla pizzassa ikinä liikaa. Tota noin, mihin sulla laitat nää kinkkukuutiot? Organ donor. Eli sinä. Tuo oli jo lähellä. Ota pieni tumus. Siellä voisi tämmönenkin pizza olla sanoa kuin pizza kaikilla ihottumilla. Mitäs sit siihen laitetaan vielä? Laitetaanko juustoa lisää? Laitetaan tupla juusto. Tupla juusto. Tupla juusto. Hälleen kun laitetaan hölökö, niin kyllä muuten toimii. Mitäs siihen sit voisi laittaa? Valkot sinälle. Niin joo, sekin vielä.
Montas laitetta? Laitetaan vaikka 3. Eli 4. Okei. Okay. Se kokin lisää se yksi aina sitten. Päät irti ja kuoret helvettiä. Plötsistä. Tähän väliin kun sä puristat sitä, mä otan lisää. Onks se vielä? Voi voi. Hyvä ruokaa ollut. Mistä laittaa uuninsa? Levitsa. Noni. Kauas se on se. Vitustako minäkin? 5-10 minuuttia. Nyt vähän. Ja sitten tässä välissä, kun se on se 5-10 minuuttia siellä uunissa, niin jätä röytille. Ja siivota oksennus. Se voi jäädä siihen aamuun asti. Pizza Negro, tule ja ihastu. Miltä on maksamakkara maistuu? Joo, no mitäs noin bändihommat? Millaista musaa sä et hyöjä jo? Se on sellaista folkahtavaa detmetallia. Hanurirokki. Hyvä. Levy tullut tulossa menossa. Me ollaan just äänittämässä koko pitkän T-studioon. Se pomppaatti meitä pinnalle tää ohjelman asioista. Niin no. Tänään takia mä laitoin tuolla internetin puolella hakemusta, että pääsis tänne. Sitten kannattaa liittyä muuten Irk-galleriassa ja Facebookissa näihin yhteisöihin. Fitu jees. Saatte sieltä kaikkea sälää. Oho! Sehän on aika ottaa uuni pois pizzasta. Toisin päin. Oho! Petty kärjistelmä. Se on kun ollaan täällä Mannermaitten ajassa. 10 minuuttia on eri asia kuin Englannissa. Ota noilla vehkeillä. Kärsin jolloin, että leikintä on perin. Tää on käy juustohöylä ja paikallaan. Ato. Avot! Tuli muuten kivasti ja komeesti. Ihan lauta tuli mahtumaan. Kyllä muuten toimii! Mulla on ihan suden nälkä.